asioita on paljon, jotka vähentävät meidän elämäniloa. Ja yksi niistä on liikapaino. Rasvat ihmisen vartalossa. On hankala tuntea iloa, jos päivä päivältä täytyy raahata mukana isoa painoa. 10, 23 ja 30 kiloa rasvaa. Aamusta iltaan ihminen pitää sitä mukana. Ja hän menettää elinvoimansa, menettää energiansa. Minä näen, miten te etsitte itsellenne jotain kaupasta, jotta voisi laittaa päälle. Ja te katsotte yhtä ja toista, huokailette ja lähdette pois. Sillä ne eivät mahdu teille päälle. Mutta jokainen ihminen haluaa näyttää hyvältä. Ja myös te haluatte näyttää hyvältä. Jos rasvat häiritsevät meidän elämää, jos rasvat poistavat elämän ilon, sitten nämä rasvat täytyy polttaa. Useat ihmiset ymmärtävät sen, että rasvat täytyy polttaa. Mutta miten suorittaa sen? Miten polttaa rasvoja? Jos useat ovat tottuneet teidän liikapainonne, jos olette 120 kiloa, ihmiset luulevat, että olette syntynyt sellaisenaan. Ja teillä on hyvin vaikea poistua siitä, mikä on teidän vartalon päällä. Kaikki luulevat, että te olettekin näin lihava ja että teidän täytyykin olla niin lihava. Ihmiset kääntyvät muiden ihmisten puoleen, jotka ovat asiantuntijat siinä alalla, jotta ne tulisivat apuun poistamaan liikapainoa. He auttavat silloin, jos rasvaa on vähän. Jos on paljon, he eivät itsekään usko, että he pystyvät teitä auttamaan. Ja ihminen on hädässä. Minä pystyn ihmisiä auttamaan. Minä pystyn poistamaan rasvanne. Ja minulle ei ole tärkeää, miten paljon teillä on liikapainoa. Ehkä sitä muutama kilo, ehkä 10, 20, 30 kiloa. Luokseni tulevat naiset, miehet, joilla on 120 kiloa painoa, 130 kiloa, 150 kiloa. Minä pystyn kaikkia auttamaan. Mutta minulla on tietysti vaikea auttaa ihmisiä, joilla on hyvin paljon liikaa kiloja. Se on hyvin vaikea. Tämä vaatii hyvin paljon minun energiaa. Mutta minä autan myös heitä. Ja minä autan myös heitä, koska minä tunnen, miten lyhyempää aikaa. Minä haluan, että jokainen ihminen elisi kauemmin tässä maassa. Ja pyydän tänne rouva. Missä te siellä olette? Ja katsotaan tätä nauhaa, meidän laihdutusnauhaa. Ja tässä nauhassa riippuu myöskin 8 kiloa rasvaa. 8 kiloa. Miten paljon teillä se on kaikki yhteensä? 33 kiloa. 33 kiloa yhteensä. Suuremmoinen tulos. Ja suunnitelmissa on vielä 7 kiloa laihduttaa. No minä uskon, että jos 33 kiloa on poltettu, sitten 7 kiloa tässä kyllä vielä löytyy. Ja sen voi myöskin polttaa. Ja poltamme sen ihan varmasti. Ja pyydän tänne rouva Tamara. Pyydän teidät tänne päin. Näyttäkää, missä te siellä olette. Tuolla. Aha. No, katsotaan, miltä se siellä näyttää. No näin. Tässä narussa riippuu 8,5 kiloa poltettua rasvaa. 8,5 kiloa.
No en osaa edes sanoa. Te olette hyvin paljon laittanut siihen suunnitelmat. Se takana näyttää vielä olla. No eihän siinä ole 7 kiloa enää. Mutta minä olen pieni. Mutta on tässä kyllä pikkasen laihdutettava, mutta no minä tykkään tästä, mitä minä nyt näen. Katsoks se hyvin kaunis? No en mä nyt tintää vastaan, mutta voista kyllä vielä polttaa, mutta mä haluaisin, että olisitte iloinen siitä, mitä te olette saavuttanut. Se on hyvin kaunista. Siihen ei edes halua katsoa enää. Missä te siellä olette? Aiku tuolla. Missä meidän narumme on? Ja tässä narussa roikkuu myös 8,5 kiloa. 8,5 laihdutettua kiloa. Ja teidän painonne on tällä hetkellä 64 kiloa. Missä te siellä olette? Etsikää itsenne. Ensimmäinen tuolla. Näin. Ja täällä meillä on, tässä roikkuu 8,5 kiloa myöskin. 8,5 kiloa läskiä. Katsotaan, miltä se tilanne nyt näyttää. Katsotaan siihen. No, ero on merkittävä. Ja näin. Tässä nauhassa on nyt 9 kiloa. 9 kiloa poltettua rasvaa. Iso kasa. Iso rasvapallero, joka on poltettu. Missä 4-5 viikkoa on niiden kurssien pituus tavallisesti. Ja ihmiset sinä aikana laihtuvat 8-16 kiloa. Useat ihmiset Virossa ovat polttaneet omat rasvansa niillä kursseilla. Kenellä on enemmän painoa, he tulevat takaisin uudelleen ja uudelleen. Näin, että he laihduttavat 30-40 kiloa.